sydäntään voi. Sydämeni on kuin sydän Mustangi, vangittuina vaikein hevot kumpikin. On meillä sijoit samanlaiset, nautin elämästä hetkestä, kiitämästä etkä tyhjältä sä nää. Nautin varkkaudesta, nautin vapaudesta, enkä paikalleni jää. No niin, tässä vähän laitetaan tätä Danu Roksia kuntoon. Tässä tää sehtiä, siis se aerosali tuolla. Laitetaan vähän sitä tässä suunnitelmaa. 240 millinen kalasari. Ja sitten tämmöstä aseellista. Tästä. Tuossahan se on. Hyvältä se näyttää kyllä. Joo. Ja sitten tosiaan... Täällä laitetaan tänne. Tämmöstä paskaa vaihti vähän VP:tä tonne ja uutta putkea laitettiin ja sitten sitä keikutoisen kytkintä vähän laitettiin sinne myös. Nyt vähän säädellään tota kun just tuo tää on nyt tää niinku uusi kaasari ihan vitu hyvää kondiksessa. Ihan vitu hyvässä. Ihan vitu fressi. Mutta en mä tiedä, tää joku lelu. Tää se hyvä on. Ai että. Tässä Dannulle myös uutta änkkää laitetaan tässä. Tulee vähän tämmöstä. 6-2. Ai vittu. Kun mun tiedä, että mitä mikä on ollut. Vähän toinen vitu virivehe on. Kyllä se. Aivan vitun penkona. Ohoho. Se ei ole liikaa. Ainakin joku 100. 105 ehkä. Dannu, kerroppa se tarina, kun näkee, olit poliiseen vastaan. Lähdet karkuun. Niinku, tulin tota haakuttaa. Tuli kolme maijaa vasta, niin se ei ole niitä vastasi. Aion kartti. 100 perkele. Ja siis tämähän on ihan upous, Roksi. Ei ne pysynyt peräänsä. Ei pysynyt. Ei. Eikä vastaa aion, niin ei kerennyt kääntä, kun mä olin kadonnut. Niin. Sitten tosiaan pikaa kaasua, pallottaa iteekseen tän kaasu. Tätä nyt saa. Joo. Vittu hyvät jarrutkin on. Ja... Enää vittua! Lopettaa. Joo. No, siis ihan uusi kaasari tää. First start. 7cc. 24 millinen kaasari. Stake 60. Lähdäpä kokkeelle. Ei sitä penkkiä kunnolla tarvitse kiinni. Joo. Palataanpa pian. Noniin, pyry lähtee. Kojolle. No, mutta lähtee. Congratulations. Se first start by the way. Eikä se ole tarpeeksi. Oli siinä. We got the se. Onko joku valota vittu tää on way. Se first start. 70 se first start.